Oikein hyvää huomenta. Kello on 6:25. Mä oon kävelemässä bussipysäkille, joka vie Kiasmalle tai Rautatien torille, ja siitä kävelen Kiasmalle. Kiasmalta lähtee bussi, toi Tringan bussi Porvooseen, ja sieltä mennään veneellä semmoinen tunnin verran kestää se vene, niin mennään Södersäärin Majakkasaarelle. Niin siellä Södersäärillä on myös lintuasema. En ole ennen sillä lintuasemalla käynyt, mutta siitä tulee taas varmasti aika mukava päivä, vaikka nyt on aika märkää ja pilvistä, mutta ei muuten. Tervetuloa videoon. Tossa ehitti olla joku 15 minuuttia saarella, niin löydettiin Pyryn kanssa sinipyrstö, joka on siis todella kova laji täällä. Ja sain myös ihan kuvan, mistä kuitenkin tunnistaa linnun. Että siitä elämän pinna, ja nyt ollaan menossa tonne, jatketaan vähän. Tässä tunti suunnilleen vielä tätä aikaa, ja tässä pikkuhiljaa aletaan siis tekemään lähtöä. On hieno, todella hieno päivä ollut. Nyt vielä yritetään etsiä riskilää jostain, ja hieno päivä ollut siis, niin kuin sanoin, ja sinipyrstö totta kai päivän parhaana, ja pikkusieppo oli myös ihan mukava. Taigouni-lintu ei nyt sitten tällä viikolla tullut, mutta tällä päivän tullut, mutta ei se haittaa, sinipyrstö on kuitenkin sen verran kova laji. Mutta joo, me nähdään sitten. Thank you.
Thank you.